Moi! Sehän tällainen vlogi! Moi! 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 Miitissä! Miitissä olemme. Runsi! Runsi vlogi. Aatu saatana tänne! Vlogi, runsi vlogi. Aatu vlogissa. Aatu, osta viinaa Aatu. Osta viinaa. Maga. Haastattelu. Hello! Hello YouTube! Onko teillä työkaluja mukana? This is YouTube. Onko teillä työkaluja mukana? YouTube. Do you have any tools here? This fucker. Kuinka tää kääntyy? En mä tiedä. Eikö se nappeja? Miksi on sinusta nappeja? Do you have tools? Sinä ei sitä nappeja näy. Niilo vei. Mitä? Do you have tools? Ei kun se ottaa kupia. Kato, näin. Mikä se kääntyy? Luo vai. Räpsää. Mistä se kääntyy? Ei paljon mistään. Käännyt, kun mä kuvasin. Kiitos Bengt. Siellä pallaa kummia, me ollaan nyt täällä Vertin kanssa ja täällä on tämä Miitti. Siellä on Jepe. Oi kato nyt, oiko Bräntti. Joo. Joo! Miten on Miitti mennyt? No väkeä on ja kukaan ei usko mitään. Ei nää hyvin aamoja. Toi oli tosta jeli. Ei tullut tästä. Joo. Onko hyvä Miitti, tuleeko hyvä ylläri? Ylläri on paras. Se on ennen näkemätön. Ylläri on ennen näkemätön. Mulla kanssa yksi ylläri. Punaisella on keula. Joo, se on siinä se pätkä sitten joo. Ylisuudet ratsastaa, kuulet nuoraan ulvontaa, kohtisi pehjaa, keitä Nyt tehtiin poikien kanssa tällainen pieni evästaukoreissu. Käytiin tuolla. Ja nyt mennään takaisin Miitissä. Mennään tuonne Miitissä niin tyyriin. Me ollaan täällä YouTube-vlogin. Hei! Täällä ollaan, kato näin mennään. Joo, hei. Moi. Kauhojakin Miitti. Joo. Mikä mietteet? Mä oon kännys. Joo. Oho, joo pojat rupes siellä ja täällä on tuolta tuloa koko aika autoa ja siellä menee kans ja no ne nyt siinä, no joo, semmonen joo. Joo, kauheakin Miitti ja Joo. Mikä Joo. mietteet? Ei oo Miskan viinoja. Eikä muuks muutu. Joo. Ja yksi kameralle pitää kertoa yksi aikuis. Toi on taas se. Miten? Se oli solareillakin. Joo. Toi on taas muuten se sama. Okei. Mutta me ollaan täällä kumminkin niin joo, hei. Joiden muistolle. Ja mennään täällä nyt Mikon kanssa mennään tuolla klippejä keulapojista. Morjesta. Morjesta. Joo, sieltä Neuvolasta vähän sellainen erikoinen. Neuvolasta on oma kanta. Joo, ne on vähän sellainen oma. Juuri vaskeisesti. Hei! YouTube. Nyt alkaa kumin pou. No niin. Kummin. I'll be kissing you 1,000 times, but I want more for you. You know my beauty,
Saadaan puolet öljystä. Aika hyvä. Lol. Aika hyvä. Aika nätti. Taas se tepo-auto. Saatana.